он лопи вума сомян савон линан амати опистон опостоян харюетало. Как се то стопеве хюротых карелан музыку театран роду пертилюйс, саго кевдых тутта вумах карелан тюти театрах. Мияй хеле мелях, санело миян той миттей Алла Соловьева. Suomalaisen kusti vastaa tyttöteatran emäntely Bo Vasiljeva. He sanelivat oman teatran historiassa, uudistettuilla teatrotiloissa, uusien spektaklien luodimisessa, teatran ruodajissa ja osuttelu matkoissa. Ruodoplana teatrassa ollaan asuttu 3 vuotta. Tänäpä teatru varustaa 2 uutta spektaklia. Sitten Bo Vasiljeva osuttiin kustilleen ja pien katsondu Zolan de Lavan. Tässä on luojittu eri ikäisiä lapsihniskoja. Sen jäljessä kaikki vuotta ekskursii kulissoin tuokse. Kalanrungah on asuttu leikkalmustu, kun sitä suos hyvin taivuttua. Tässä ruotupirkis valmistutaan uusia tytti spektakliloja. Pieni haugeinen tsarevna leguska spektakli hniskoi on jo valmis. Nykyi olla luodimassa suurempua tytti. Yhten spektaklin varustamiseen menee olias 1,5 vuotta. Vastavai tyttölyn valmistettu osuttelija tartuta harjoituksi. Karjalan tyttiteatran vuornat ollaan täyvät kaiken alastu eri tekniikoissa luojittuu tyttiin. Teatran osuutteli Natalia Vasiljeva, osuutteli teatran vahnimi tyttilöi. Jokaisessa niilöissä tie pietää hyvää huoltu ja aikunaan kohendetaan. Suomalaisilla gostil oli mitä katsoa ja mihin opastua. Meillä on täällä opiskelijoita harjoittelemassa ja tietenkin pitää päästä katsomaan sitä, että mitä he saavat täällä tehdä. Ja kun me kaikki tiedetään Suomessa, että täällä on sekä nukketeatteri että teatteri ja ooppera hyvin korkealla tasolla, niin se on meillä aina kunnia, kun me päästään tänne. Ja samaten niin kuin sitten nytkin käytiin pienessä tarpeistohuoneessa, ja siellä kun näkee ne kaikki, miten pienestä ne lähtee ja kehittyy, ja sitten kun ne elää tuolla lavalla, niin kyynel silmäkulmassa katon niitä onnellisena. Tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun Savonlinnan ammattiopiston opastuja tullaan harjoittelemaan Karjalaa. Vastavuksen aikoa Anni Peltonen sanoi, kun opastujen teatruharjoituksella on suuri merkitys, ja rajan molempien puolien yhteistyö ruodua pitäisi jatkua jälleenkin. Karjalaiset teatrat ollaan valmiit opastamaan omiin rooleihin opastujia Suomessa päin. Ruodua täytyy kaikille. Se on pieni teatteri, niin se tuntuu hirmu isolta. Ja tosi mielenkiintoista niin kun päästä näkemään, että miten täällä tehdään hommia, kun ne eroavat niin kun monella tavalla, miten Suomessa. Että tosi niin kun opettavaista. Tänä vuonna tyttiteatru sai grantan, kun maahan tosis ruvetaan luodimaan babyteatrua kaikissa pienimmissä lapsihniskoi. Sen luodimiseksi syksyllä kylmykuun alus pietää kansojen välistö opastusseminuorua. Opastajien noroja kuuluvat venäläiset tyttiteatran muisterit. Любой Васильева пошит и кайки ühtymäk seminuaran ruodoh. Не мороз меня, моего коня. Алла Соловьева, Ольга Кузьмина, Евгений Прусаков, Вести Карелия Петровская.